Moi, mä oon Janne Salmenkangas, tamperelainen säveltäjä ja freelancer muusikko. Ja mä oon säveltänyt kaksi psalmia naiskuorolle. Ja se vihko löytyy, on nyt tilattavissa tuolla Naiskuoroliiton nuottikaupassa. Kipi, kipi tilaamaan omaa nuottihyllyyn. Niistä ensimmäinen psalmi 57 on semmoinen vähän salaperäinen psalmi, joka hyödyntää aleatoriikkaa. Ja aleatoriikka on siis sattumanvaraisuutta, ja tuossa kappaleessa ilmenee sille, että monissa kohdissa laulajat laulaa samaa pätkää, mutta omaan tahtiin. Ja niistä pienistä puroista muut, muuttuu semmoisia jännittäviä virtoja, isoja virtoja. Ja tuo ihan mielenkiintoisia sointivärejä. Ja jälkimmäinen psalmi 36 on taas semmoinen, joka pysyy aika paljon paikallaan. Semmoinen hypnoottinen, urkupistemäinen, jossa eri sointivärit ja eri yhdistelmät muuttuu tärkeiksi. Ihanaa syksyä teille kaikille!